Suomi tuli vedetyksi mukaan toiseen maailmansotaan marraskuun lopussa vuonna 1939, kun neuvostojoukot ylittivät Suomen rajan. Talvisota oli alkanut. Sota kosketti alusta alkaen myös siviiliväestöä, sillä neuvostopommikoneet pommittivat sodan kuluessa myös lukuisia Suomen kaupunkeja. Tässä tilanteessa Ruotsi tarjoutui ottamaan vastaan lapsia Suomesta. On arvioitu, että vuosien 1939 ja 1944 välisenä aikana olisi Suomesta lähetetty Ruotsiin ja myös Tanskaan sotaa pakoon yli 70 000 lasta. Suurin osa näistä lapsista palasi sodan jälkeen takaisin kotiin. Olen näitä sotalapsia sen verran jo on ikää, eli olen syntynyt joulukuussa 1942 Helsingissä ja asun Kalliossa Porvoon kadulla ja se oli syntymäpaikka, sitten oli toi naisten klinikka. Silloin oli aika kylmä, kun se oli joulukuu, mutta siihen aikaan, silloin sinä aikana, kun olin siellä sairaalassa, niin ei ollut pommituksia. Äitini on kertonut tämän, mutta muuten ankeat ajat. Sen johdosta sitten varmaankin sairastuin ja näiden eri tutkimusten jälkeen todettiin, että minulla oli astma. Se todettiin, jos mä olin 8 kuukauden ikäinen ja joudun olemaan sitten sairaalassa aika paljon ja tämän johdosta sitten todettiin, että sieltä sairaalasta, että jos vanhempani suostuisivat, että menisin Ruotsiin. No he suostuivat siihen ja sairaalan kautta sitten minut lähetettiin sinne lentokoneella. Ja olen nyt sitten saanut selville, että olin sielläkin sitten aika pitkään sairaalassa tämmöisessä paikassa kuin Lund. Sieltä sitten minun vanhemmat sai kortin, että olen lähetetty sitten tämmöiseen perheeseen, tai pariskunta se oli, niin heillä ei ollut lapsia, niin sotalapseksi. Minun äitini sai tällaisen kortin sieltä sairaalasta, jossa olin, ja tämä on kirjoitettu näin. Kiitokset kirjeestä, nyt Marja on matkustanut. Matkustin pienen matkaa hänen kanssaan, kunnes eräs neiti otti hänet vastaan. Marja joutui Keski-Ruotsiin Östersundiin. En tiedä tarkemmin osoitetta, mutta ne ovat ehkä jo kirjoittaneet teille. Marja oli sairas viime aikoina, joten emme joutuneet edes valokuvaamaan häntä. Marja oli niin suloinen lapsi. Toivon hänelle mitä parhainta vointia sydämellisin terveisin. Kirsti Valkmasama. Oletan, että tämä on ollut sairaanhoitaja siellä sairaalassa. Olivat hyvin kiinnostuneita sitten myöskin adoptoimaan minut, mutta ei vanhempani siihen suostuneet. Mutta kiinnostus oli niin kova, että hän tuli vielä sitten tuomaan minua, kun oli rauha tullut Suomeen, niin ja uudestaan pyytämään, että jos voisi adoptoida, mutta ei vanhempani siihen suostuneet. Se aika oli tosi ankeata siihen myöskin sodan jälkeen, että sitten sieltä niitä muistivat sitten minua paketeilla aina joulusin vielä sitten rauhan aikana. Niin kuin varmaan paljon muitakin. Että tämä olo oli se, että olin vähän
oli suurin piirtein vuoden vanha, kun sinne menin, eli 43. Ja sitten olen tullut sieltä ehkä 44 lopussa tai 45 alussa ja opin sitten puhumaan ja se oli luonnollisesti sitten ruotsia ja kävelemään. En osannut kävelläkään silloin vielä, kun lähdin sinne. Kuulemma minun oli aika ikävä sitten taas toisinpäin, että sitä mammaa ja pappaa. Mutta kyllä se tietystikin lapsena äkkiä muuttuu. Pientä hankaluutta oli, kun minä puhuin ruotsia ja vanhempani puhui suomea. Äiti kyllä hiukan osasi ruotsia, että pystyttiin kommunikoimaan. Mutta ei siitä mitenkään semmoisia ikäviä kokemuksia ole minulle jäänyt tästä Ruotsissa oloajasta ja mitä on nyt tuttavien kanssa puhuttu, niin ei heilläkään ole ollut. Että siellä kuitenkin oli sitten tämmöinen turvallinen olo ja ruokaa. Tämä on ehkä tämmöinen, sitten joillakin on ollut huonoja kokemuksia, mutta tämä oli minun kokemukseni eikä siis huono.